Halo? Anette? Niin teidän poikanne on lyönyt meidän pojaltamme hampaat sisään. Onpa hirveä. Hampaa voi ehkä pelastaa. Juurihoitoa ei tarvita. Pakkohan meidän on mennä. No en minäkään millään ehtisi. Helvetti, helvetti, helvetti. Kaksi pariskuntaa. Yhteinen tavoite. Ratkaista ongelma. On vain yksi este, joka on voitettava. Käytös. Tavat. Kajaanin kaupungin teatterissa. Tolkuton komedia. Vihan Jumalat.